Mä oon Alise ja mä oon valmistunut Perhosta 2024 ja mun mielestä tää koulu on antanut mulle niin paljon ovia, jotka ovat avautuneet niin kuin laajat mahdollisuudet. Mä oon päässyt tänne, että mähän on just täällä tämän kilpavalmennuksen kanssa juuri nyt treenaamassa näitä tulevia taitajia varten. Mun mielestä ehdottomasti kannattaa hakea Perhoon, koska se tuo niin laajat mahdollisuudet päästä huipulle, nuorena huipulle, muun muassa ulkomaalle tai ylipäätänsä tälle upealle kilpavalmennukselle, joka Perho mahdollistaa meille. Ja ehkä toisena, miksi mä hakisin Perhoon erityisesti, on ihan sairaan upeat opettajat, jotka oikeasti osaa opettaa ja on oikeasti kiinnostuneita opettamaan ja ei jätä pulaan. Ja kolmantena täällä on mun mielestä niin kuin yksi parhaimmista ilmapiiristä, mitä mä oon kokenut. On yhteyksiä tai samoja mielipiteitä ja sitten tietää, että ei vitsi, tää on mun paikka, että suosittelen hakea Perhoon.